Kevät on kolmen herkullisen raaka-aineen aikaa. Nyt on raparperia, korvasientä ja parsaa. Tämä parsa on sellaisena raaka-aineena meillä tuttu. Me ollaan tölkistä ostettu tätä jonkin verran viimeisen 20-30 vuoden aikana, mutta tuore parsa on tuore parsa. Ja tätä myydään kolmea pääväriä. On valkoinen, vihreä ja liila. Sitä liilaa näkyy vähän vähemmän tai violettia, mutta pääosin se on tätä vihreätä ja valkoista. Ja kun parsaa ostatte kaupasta, niin älkää kurkkiko näitä päitä, vaan kurkatkaa aina tätä tyveä. Jos tämä on kovin kuiva, niin merkki siitä, että kannattaa avata se viereinen paketti hiukan ja kurkata, mikä siellä on tilanne. Et mitä vähemmän sitä kuivuutta täällä on, se tuoremmasta parsasta on aina kysymys. Sitten parsan tavallaan kuiva osa ja tämä tuore, pehmeä, mehukas osa lähtee siitä, että vähän tästä napsuttelette, että jostain kohtaa se menee poikki. Niin silloin tiedetään, että tämä on sitä kuivaa osaa ja tämä on sitä mehukasta hyvää. Mutta se voi myös tehdä niin, että leikkaa veitsellä siitä pienen palan päästä pois, niin silloin me saadaan kyllä vähän pienempi hävikki ja tuote on kuitenkin erinomaisen hyvä. Tämän leikkaamisen jälkeen sitten tulee parsan kuorinta. Ja se kuorinta tapahtuu aina leikkuulautaa vasten niin, että pidätte nupusta kiinni. Ja noin tuommoinen 1/3 puolikasta parsasta kuoritaan. Jotkut sitä mieltä, että oikein tuore juuri poimittu vihreä parsa on sellainen, että ei tarvitse kuoria ollenkaan, mutta käytännössä kun ne tulee meille Hollannista, niin kannattaa mun mielestä kuoria kaikki nämä parsatyypit. Parsa pyörii koko ajan vähän ja ihan kuorimaveitsellä voitte tätä kuorimista tehdä. Toki sitten löytyy ihan parsan kuorimaveitsiäkin, mutta ihan perinteisellä kuorimaveitsellä homma onnistuu kyllä oikein hyvin. Valkoinen parsahan on sellaista, joka on kasvaa niin, että se on mullattu ylös semmoiseksi keoksi, eli se on koko ajan siellä mullan alla, kun taas vihreä parsa sitten kasvaa siinä ihan niin kuin mullan päällä, joka takia siihen tulee tämä vihreä värikin. Aika usein on niin, että valkoinen parsa saattaa olla vähän kitkerämpi kuin tämä vihreä parsa. Siinä mielessä, jos parsa vähän ensimmäisiä kertoja kokeilette, niin ostakaa tätä vihreätä. Tämä on ehkä vähän makeampi ja takuvarmemmin sen miedomman tasamakuisemman oloinen. Nyt kun keitetään parsa, niin on olemassa monta eri vaihtoehtoa. Yksi on sellainen parsakattila, jolloin se parsa nuppu jää niin kuin tähän pinnalle ja se tavallaan höyrystyy, koska tämä nuppu ei kestä ihan niin pitkää kypsennystä kuin tämä runko-osa. Mutta käytännössä kaikkein helpoin tapa on se, että laitatte ne parsat kaikki tänne suolalla maustettuun kiehuvaan veteen ja keitätte niitä noin 7-9 minuuttia. Se riippuu vähän, että kuinka paksu on tämä parsan halkaisija. Tämän jälkeen, kun parsat on keitetty, nostetaan ne vielä hetkeksi tuommoisen liinan päälle tai paperin päälle, että se neste valu pois ja tarjoillaan välittömästi. Jos parsasta tehdään salaattia, sitten kannattaa jäähdyttää se jää vedessä ja sen jälkeen leikkaatte. Mutta joko niin, että syödään heti tai sitten jäähdytetään välittömästi, että parsasta ei tule liian kypsää. Parsat alkaa olla kypsiä, niitä on hyvä kokeilla tällä tavalla. Tämmöisellä cocktailtikuilla painatte. Jos se menee sillä mukavasti siellä sisälle, niin silloin se on riittävän kypsää. Ei kannata liikaa kypsentää. Sitten niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin laitetaan tuohon liinan päälle ne vielä. Parsa, jos tarjotaan alkupalana, niin tänne muutama kappale, 4-5 kappaletta ihan riittävä. Mutta sitten jos se on ihan pääruoka, niin silloin tietysti niitä laitetaan sitten vähän reilummin. Parsan kanssa aika usein tarjotaan hollandaiskastike. Ja hollandaiskastike on tämmöinen kananmunan keltuaisilla suurustettu voikastike, joka nykyään pystyy hyvin helposti tekemään tämmöistä valmista pussista. Lisäämällä siihen sitten vähän maitoa ja rasvaa, niin saadaan oikein täyteläinen kastike ja muodostuu kyllä aika helposti. Nyt on parsan aika, menkää kauppaan ja kokeilkaa, tämä on klassikkoherkku.